päällä. Nyt on päällä. Mä varmistan vielä, että se menee tänne päälle, no niin. Ettei turhaan ruveta höpöttämään. Kun aloitatte. Joo. Mitä, onks täällä jotain? No, kato. Mä kävin näitä jo läpi. Täällä on tyyli 98 vuoden IFK. Täällä on varmaan Kiekko Espoo, kun mä katson sitä Brian Rafalski ja muita. Oho! Kova Rafalski. Voidaan kohta katsoa. Noniin, ollaan livessä. Ollaan, noniin. Loistavaa. Hei, moro chatille. Terve kaikille. Mitä kaikille kuuluu? Mä oon täällä Tonin kanssa tänään ylipäätään. Moro moro. Ai siellä on livet päällä, kato. Kuva vähän. Siellä on fanit saman tien. Live-yleisö. Loistavaa. Mutta tää on vähän erilainen striimi. Mä en oo oikein ikinä pitänyt tämmösiä IRL-striimejä, mutta tänään kiitos Toni kun pääsit paikalle. No kunnia päästä paikalle, jos tää tosiaan eka kerta on, niin joo, tästä tulee menestys. Kyllä. Mennään rennosti ja katsotaan mitä tapahtuu. Ensinnäkin nyt, niin mulla on, niin kuin te tiedätte, mulla on äänenkaan ollut vähän ongelmia tällä viikolla. Joten jos äänenkään tulee olemaan probleemia, niin älkää välittäkää. Mennään. Mutta Toni kertoo meille tänään vähän niinku, miten selostaja valmistautuu peliin ja jauhetaan tässä vähän ja sitten tämän jälkeen mä rupean kiertelemään tuolla käytävillä ja tutkit tunnelmia. Ja mulla on tässä chatti auki, jos teillä on mitään kysymyksiä Tonille, mulle, kelle vaan. Niin, joo, kaikkea saa kysyä. Kyllä mä niinku, ei mulla puhe lopu kesken. Kyllä. Jossain vaiheessa voit ilmoittaa sit kun pitää lopetella. Joo, ei mitään ressiä. Mutta hei, aloitetaanko? Tässä on niin, no ehkä tässä nyt jos halutaan jonkinnäköinen niin tämmönen selostamokurkkaus tehdä, niin tässä nyt valaistus on vähän tunnelmallisempi. Hetki sitten oli vielä kaikki valot päällä, mutta tässä on oikeastaan mun tapauksessa setappi, miltä tää TV-selostamo MTV-katsomon lähetyksissä näyttää. Et jos lähdetään täältä, meillä on siis tää selostuspakki. Tossa on nappi, menee punainen valo päälle, niin se menee lähetykseen. Otetaan pois, se ei ole päällä. Ja sitten täällä on erikseen vielä voi painaa ohjaajanappia, komennon kautta voi puhua hänelle. Ja sitten täältä pystyy säätämään erinäköisiä asioita, lähetysääntä. Sitten noita kaukalon laitamikkejä pystyy tuomaan enemmän tai vähemmän omiin näihin kuulokkeisiin. Ja sitten sen lisäksi tässä on vielä tämmönen oman äänen voimakkuuden sääntely, miten sä kuulet oman äänen. Mä tykkään kuitenkin vähän kuunnella omaa ääntä, että sä ei mene silleen väkisin huutamiseksi, koska niitäkin lähetyksiä, kun näitä nyt tehdään eri kanaville vähän eri laitteella, niin niitäkin lähetyksiä on tullut, kun sä et kuule mitään. Sä kuulet, siinä on vain yksi nappi pois ja päälle, niin sit sä huomaat 2 tunnin lähetyksen jälkeen, että sä oot vähän niinku käyttänyt ääntä väärin ja sit se ääni kuulostaa niinku sulta nyt. Kyllä, joo, se on huono. Kyllä, mut sitten ehkä niinku, jos mä tästä jatkan, tää on selopakki, tää on selostusmonitori, tähän tulee siis tismalleen sama kuva, mikä näkyy lähetyksessä. Tää on niinku tällainen ja mä oon nyt vuorannut tän mun omilla taustapapereilla. Jos lähdetään eka niinku täältä liikkeelle, niin tässä mulla on niinku vasemmalla kotijoukkue, tänään Tappara, oikealla Kiekko Espoo ja tässä on vasemmalla on hyökkäysketjut ja täällä on sitten puolustajat ja täällä alipana on 7-pakki tai ylimääräinen 13 hyökkääjä. Nää ei ole mitään salaisuuksia, saa ottaa niin lähikuvaa kuin haluaa, koska tää tieto... Onko täällä sun niinku omia noutteja aina pelaajista? On. Nää on tämmösiä yleisiä? Eli oikeastaan nää kaikki, mä oon muuttanut tätä silleen, että mä teen jokaisen joukkueen aina ennen kauden alkua. Et mulla menee joukkuekohtaisesti 3-4 tuntia, että mä teen tän, että missä on käytännössä kaikki, mitä nämä on urallaan saavuttanut ja pelannut. Ja sit mä nykyään on siirtynyt siihen, että kun aikaisemmin mä täytin myös näitä tehopisteitä tämän kauden otteluita näihin papereihin, niin mä huomasin, että mä tuplatsekkaan ne kuitenkin aina täällä paikan päällä. Niin mä oon nyt ruvennut vaan sit tohon, kun mä oon tosiaan printannut nää silleen A4, sit mä vedän korostuskynällä sen jälkeen saksilla omat lappunsa, niin mä oon ruvennut sen jälkeen nyt vetää sit niin tähän ottelumäärät tehopisteet. Sitten täällä on jotain huomioita, että Joakim Blickfeldt teki eilen maalin, olit paikan päällä ilmeisesti. En ollut muistat sen, niin tavallaan kyllä mä nyt muistan sen itekin ulkoa, mutta sit nämä on vaan tämmösiä noutteja itselle. Ja sit täällä, jos mennään, niin täällä on pelaavat maalivahdit. Heillä on vähän samanlainen uratilastopaketti. Tässä on niinku tän kauden statsit. Sitten täällä on päävalmentajat. Jyrki Aho, toinen kausi Kiekko Espoo, Grönborg, 3. kausi Tapparas. Sitten täällä on vielä erikseen kotijoukkueen ja vierasjoukkueen ylivoima ja alivoima prosenttitilastot. Et täällä on aika paljon dataa ja sitten mulla on täällä läppärillä aina erikseen niin kuin A4-formaatissa ranskalaisia viivoja, että millä mä ikään kuin aloitan lähetyksen, millä ajatuksella muuta. Kuinka paljon ne auttaa sua lähetyksen aikana vai tuleeko sun suurin osa niin kuin suoraan hatusta vai katsotko sä koko aika vähän eri tilastoja ja eri datoja, mitä sulla on? Joo, toi on hyvä kysymys, koska ehkä mä vastaisin sitä kautta niin, että jos mä oon vuosia sitten tehnyt sen mun ekan selostuksen, niin eihän se selostaminen ollut mitään muuta kuin näiden taustatietojen lopottelu. Varsinkin jalkapallossa mun eka matsi oli aikanaan 2016 ennen Veikkausliigakauden alkua oli IFK Rops Rovaniemen Palloseura treenipeli. Niin mulla meni eka vartti silleen, että mä en selostanut yhtään sitä peliä.
Juho Mäkelä koski palloa, niin mä käyn se koko ura ja teen Barsaa vastaan maali. Sitten koskee Tommi Vesala palloa, käydään sama setti, että 89 lähtenyt FC Espoosta. Ja sit mä huomaan vartin kohdalla, että ai niin, tää peli on tässä. Mut sit nykyään tää on vähän semmonen, että tässä on tosi paljon dataa. Toi on just se, mitä sä sanoit, että mulle on jäänyt tässä vuosien aikana tosi paljon semmoista turhaa tietoa päähän, millä pärjää just jossain Trivial Pursuit-kisoissa. Mutta auttaa tässäkin. Auttaa tosi paljon ja sen takia tää on mulla tän näköinen, että jos mun pitää puhua vaikka Otto-Ville Leppäsestä, niin mä tiedän, että se on nelosketjun vasemmassa laidassa, niin se löytyy tuolta heti. Niin, se tulee just. Et tää on niinku semmonen turvasatama. Sitten ehkä jalkapallossa mulla on vähän samanlainen, tai oikeastaan vähän erilainen se systeemi, mutta siinä se korostuu, että siellä tulee paljon enemmän käytettyä näitä tietoja kuin lätkälähetyksessä, jossa on paljon enemmän pelikatkoja ja se peli menee, niin ei näitä ole aikaa myöskään kertoa. Ja kyllä varmaan jokainen on kuullut vaikka tälläkin kaudella. Viimeksi eilen mä kerroin Kärpät HPK, sitä hyvää tarinaa oli hyökkäyspää aloitus mainoskatkon jälkeen, niin sit yhtäkkiä kun mä katon papereita, selostin vielä etänä Helsingistä, niin se kiekko on maalissa. Niin ne on niitä hetkiä, kun sä vaivut siellä selostamassa pöydän alle, että no miten mä nyt seivaan tämän, mutta nykyään mä myönnän sen suoraan, jos mä en ole vaikka kattonut monitoria tai peliä. Ennen se oli vaikeampaa. Joo. Mitä mieltä sä oot niinku selostajana? Siis Nikkakin voi näyttää kameran takaa. Tää on aika nätisti tällainen niinku avo-setappi. Et sulla on niinku suora näkymä tästä peliä ja aistit vähän tunnelmaa. Ja monessa paikassa on varmaan semmonen suljettu kanssa. On joo, siis nää on totta kai Suomessakin, kun on rakennettu nimenomaan jäähalleja, niin ei silloin nyt ole ihan ensimmäisenä mietitty, että missä selostajat tekee työtään. Et niinku, pakko sanoa, että tässä jo areenaan rakennettaessa niin täällä oli ihminen tai ihmisiä, jotka pääs vaikuttaa siihen, että mihin nämä kuvaustasanteet ja muut tulee. Täällä nyt ei oikeasti, mä en keksi niinku mitään valittamista. Jos pitää keksimällä keksiä, sit kun tähän istuu, niin tää kaidehan tulee vähän niinku eteen, mutta sit sä liikuttais koko ajan muuta. Sä et kysynyt mikä on paras paikka selostaa liigapelejä, mutta mä vastaan omaan kysymykseen. Niin mä vastaan joka kerta, että Hämeenlinna. Koska siellä Rinkelinmäessä se selostamo on siinä vaihtopenkkien takana ja se on tosi lähellä jäätä. Ja se peli myös automaattisesti näyttää mun mielestä paljon nopeammalta, kun sä oot niin lähellä sitä jäätä. Ja siellä nyt vähän värikynää käyttää, niin sä kuulet mitä siellä vaihtopenkillä puhutaan. Et sä oot niin ytimessä siinä koko ajan, niin se jotenkin se pelinopeus tarttuu myös siihen omaan semmoiseen energiaan ja innokkuuteen. Ja sit jo sätäkään sä et kysynyt, mutta heikoin paikka selostaa on Kouvola, eli KK kotihalli. Ja se johtuu siitä, että se on niin syrjässä siellä oikealla yläkatsomusta. Sieltä joutuu niinku kurottaa just sieltä boksista, että sä näet vasemmalle ja oikealle kulmaan. Ja sit siellä on vielä se, että kun KK tykkää käyttää paljon näitä LED-pintoja, niin ne vähän niinku heijastaa plekseihin, että tulee semmosia vääristymiä. Ja sit siinä on vielä yksi semmonen lasiplexikaide, niin siitäkin kyllä selvitään. Kouvola saa muutenkin tosi paljon lokaa näistä mun striimeistä, niin tää on ihan okei. Mutta pahoittelut kaikille Kouvolassa. Makea kaupunki, ainakin kesässä. Kyllä, juuri näin. Ja tosiaan chatti, jos teillä on kysymyksiä Tonille, niin antakaa tulla. Ja täällä on ensimmäisiä, no tää on nyt helppo, että kumpi voittaa tänään? Tappara vai Espoo? Eilen Espoo otti 4-3. Niin. Rankkari voiton. No mä kattelin tossa maalikoosteet, vähän lueskelin mitä pelissä tapahtui. Soitin selostajille, jotka eilen selosti TVC ja radioon, niin sehän oli siis tasainen peli. Ja tietysti se alku oli Kiekko ja Sport loistava, mutta sitten yksi pelin nähnyt sanoi aika hyvin, paikan päältä nähnyt, että kyllä se niinku oli jotenkin semmoinen vähän niinku kliseet, jos käytetään, niin tapparamainen esitys, että se hiljalleen käynnistyi, sitten kuitenkin tultiin tasoihin ja nyt Espoo otti sen 2 pisteen voiton. Et en mä tiedä, tää on jotenkin vaikea sanoa, että varmaan ehkä vähän samantyylinen peli, mutta sitten toisaalta tästä voi tulla ihan mitä vaan. Mut vastaus kysymykseen, niin jotenkin mulla on semmonen fiilis, että nyt kun muutenkin varsinkin Kiekko Espoo on painanut aika ohkaisella tässä, Rask tuli eilen takas, Kangasniemi tullut vasta takas, niin jotenkin Tappara nyt kotipeli, niin tänään ehkä mä pidän kuitenkin Tapparaa täällä Nokia-areenassa niin selvänä suosikkina. Mutta totta kai Rimpinen, se on veskari, joka nyt pystyy. Rimpisellä on ollut vähän vaikeampaa ihan niinku pari viime viikkoa, on ollut vähän huonompia pelejä. Teille oli taas ihan hyvä, eikä se siitä lähde. Kyllä. Ja Rimpinen on henkisesti aika vahva kaveri. No näin me ollaan tästä tajuttu. Joo, kyllä. Mitä tuli mieleen, että onko sulla itsellä mitään omia suosikkijoukkueita? No, mulla oli, sanotaan niinku silloin lapsuudessa, että niinku kyllä mä itse kannatin IFK. Mä oon pelannut jääkiekkoa ja jääpalloa IFK-junnuissa, mutta kyllä se tässä on niinku siis aikuisena niin karissu kokonaan pois. Et ei niinku, et jos mulla on vaikka IFK-peli jalkapallossa tai jääkiekossa, niin
en mä niinku sitä mieti tippaakaan. Mut se oli semmonen fanitus, mikä nyt tuli omien vanhempien kautta, niin se on kyllä kuihtunut tässä vuosien aikana aika rankasti pois. Mutta ehkä sitten silleen yleisesti, niin kyllä mä niinku fiilistelen, toskin kun MTV:llä pääsee selostaa KV-futista, Serie A, La Liga, Mestariliiga, niin vaikka nyt Italian liigassa, niin mä oon tykännyt tällä kaudella tosi paljon Napolista, mutta en mä nyt mikään semmonen ultra-kannattaja oo. Okei, mulla on jatkokysymys tähän. Tästä on jengi vähän eri mieltä. Pitäisikö sun mielestä selostajan olla niinku mahdollisimman semmonen, että ei ota kantaa mitä peliin tapahtuu ja ei kannata oikein kumpaakaan joukkuetta? Vai onko sun mielestä ihan ok, että jos sä vaikka kannatat IFK, niin sit sä selostat IFK:n peliä, että sä oot vähän IFK:n puolella siinä ja tulee tunne. Miten sä koet tuon asian itse? No mun henkilökohtainen mielipide, esimerkiksi nyt kun mä selostan tänään MTV-katsomoa, niin ei mun tyyli ole koskaan ollut, ainakaan mä en ole tietoisesti sitä tehnyt, että mä olisin selvästi jommankumman puolella. Eli mun mielestä se ei niin kuin sanotaan nyt MTV-katsomon tapauksessa kuulu niin asia, mutta sitten kun mennään enemmän niin kuin paikallisradioihin, tänään Linkku Lindgren selostaa nimenomaan Tapparan selostajana Tapparan media, niin siinä mun mielestä pitääkin olla. Vähän sama asia kuin Mertaranta selostanut Leijonien peliä 30 vuotta. Niin, olisi se tylsä Suomen pelejä. Ja siitähän se juttu tulee, että se elää siinä niinku sen Suomen hyvyyden tai huonouden mukana. Ja se, että se tunne kuuluu sitä kautta mun mielestä siihen hommaan paljon paremmin. Mutta toihan on varmaan se yleisin palaute, mitä niinku yleisesti selostajat saa, että ollaan jommankumman joukkueen puolella. Ja mä voin kyllä käsisydämellä sanoa, että ei siellä kukaan koskaan kannata jotain tiettyä joukkuetta. Okei, täällä tuli muutama. Ilves vai Tappara? En mä oikein tiedä. Ei mitään väliä. En mä silleen. Mä oon jotenkin ehkä mieltänyt aina molemmat semmosiksi niinku hyviksi urheiluseuroiksi, ja ne kaikkein lätkän puolella. Joo. Kuka on sun selostaja idoli? No kyllä mun varmaan, jos yksi pitäisi pelkästään, niin J.P. Jalo. Mä tykkäsin tosi paljon ja oli niinku ilo päästä häneen niinku puoliksi tutustua tuossa J.P. niinku viimeisinä radioselostusvuosina. Että antanut tosi paljon vaikutteita. Jotenkin se jääkiekon World Cup aikana, missä Suomi pääsi finaaliin, niin J.P. Jalohan selosti ne skabat silloin. Et sen jotenkin se J.P.:n ääni on semmonen kaiken niinku ammattitaidon ytimessä, mutta sitten totta kai mä tykkään tosi paljon, varsinkin lapsuudessa, niin Antero Mertaranta. Et jos puhutaan oikeasti niinku yksittäisestä huippuselostuksesta, niin mä sanon, että käykää kuuntelemassa, jos on aikaa, vartin verran, kaikilla on joskus, niin käykää kuuntelemaan kokonaisuudessaan, löytyy YouTubesta Jukka Keskisalo 2006 Göteborg estejuoksun EM-finaali. Niin nousi vikan kierroksi, mä muistan. Joo, ja kaikkihan varmaan on kuullut sen vikan minuutin, sen vikan puolitoista kierrosta, mutta kuunnelkaa, siinä on niinku kaikki kohdillaan. Siellä on selostamassa myös Bubi Wallenius. Se, miten ne petaa sen juoksun ennen sitä starttia ja miten se on niinku kiihtyvä tahti ja varsinkin sitten se vika puolitoista minuuttia, niin Bubihan on jossain haastattelussa sanonut, että se tajus vaan, että Antero on niin liekeis, että nyt mä en tungen väliin. Ja se on niinku täydellinen selostus ja miten se sitten huipentuu siihen, että Keskisalo nousee ryhmän viimeiseltä sijalta, niinku yhtäkkiä se on kärjessä ja voittaa sen Euroopan mestaruuden. Et siinä on 2 nimeä, mutta on paljon muita ja totta kai mä niinku on saanut valtavan monelta selostajalta aikaisemmin vaikutteita. Ja saan edelleen. Joo. Miten sä varmaan jonkun verran teet selostuksia yksin, eikö niin? Pitkälti niin kuin lähtökohtaisesti aina yksin. Et ehkä tässä MTV:llä liigapelejä tulee kaudessa ehkä 2 tai 3 sanotaan mulle. Et jos mulla on kommentaattori vieressä. Tänään mä teen tän yksin. Tuolla on siis Teemu Niikko, Pekka Sarvo, Ari Valli toisella puolella studiossa. Jalkapallossa ehkä se on aika lailla se kans 2-3 vuodesta. Väyrysen Mika, Antti Nieme ollut tossa, mutta lähtökohtaisesti tää on aina niinku sooloveto. Tätä et kysynyt, mutta jos sais päättää, niin mähän mielellään ottaisin jokaiseen mun lähetykseen kommentaattori, koska se on mun mielestä jo pelkästään, kun mä katon nykyään ehkä vähän vähemmän kuin ennen, niin mä katon kuitenkin vapaa-ajallakin lähetyksiä pelejä. Niin mun mielestä se on siistiä, että siinä on 2 ihmistä. Siinä tulee heti semmonen vuorovaikutus ja on se niinku kuulijallekin makeapaa, että se ei niinku vaan ole semmoista niinku saman ihmisen puhetta se 2 tuntia, mitä se lähetys useimmiten kestää. Niin, mutta sä oot varmaan tottunut just siihen. No täysin. Et ehkä se on myös sit haaste, kun tulee se kommentaattori, että osaa antaa hänelle tilaa, mutta kyllä se siitä lähtee. Hei, mitä valitaan selostajaa kautta selostajat peleihin? Missä se oli teillä? Kärpät HPK, mä tein sen etäselostuksena Helsingistä. Okei, niin. No siis puhutaan vaikka MTV-liigapeleistä, niin meillä on tuottaja, joka yhdessä tämän urheilutiimin, liigatiimin kanssa niin kuin ennen kauden alkuun tekee isot suunnitelmat, niin käytännössä selostajat ei mun kokemuksen mukaan pysty itse päättää tai vaikuttaa siihen, että mitä pelejä selostetaan. Et totta kai nykyään vaikuttaa myös se, että missä me asutaan. Aika moni asuu tuossa niin pääkaupunkiseudulla. Aleksi Säri asuu Keski-Suomessa. Juho Kokko muutti Jyväskylästä Hämeenlinnaa. Tuomo Reponen on sitten niin Lappeenrannassa. Tuomokin sit selostaa paljon Saipaa ja KK:ta, koska on se niin kuin silleen myös
taloudellisesti järkevämpää, ettei ajeta ristiin rastiin ympäri Suomea, mutta se on niinku, ne listat tulee ja totta kai sitten jos on jotain semmosia esteitä, mitä ei olekaan huomioitu siinä etukäteislistassa, niin totta kai niistä saa keskustella ja varsinkin jalkapallopuolella tulee myös tehtyä tämmöistä niinku klassista vuoronvaihtoa. Että jos on jotain viikonloppujuhlia tai muuta menoa, niin kyllä ne niinku sulassa sovussa saadaan yleensä vaihdettua. Okay. Saa periaatteessa vaikuttaa, mutta ei ole mitään sanaa sitten. Et kyllä se niinku, kunhan pääsee Hämeenlinnaan. Sinne mennään mihin käsketään. Joo. Loistava kysymys. Anna joku vinkki semmosille, jotka miettii ryhtyä selostajaksi tai haaveilee siitä. Ja nyt ennen kuin sä vastaat, niin täytyy sanoa, että mä niinku ite noissa mun omissa hommissa, niin se on nyt enemmän reagointia, mutta siinä on kuitenkin vähän sitä selostamista. Ja sit hiffannut mitä enemmän tehnyt, että kuinka oikeasti vaikeeta se on, varsinkin siihen alkuun ja kuinka paljon siinä voi kehittyä. Ja jengi ei ehkä, kun ne kuuntelee telkkarista, että vitsi tää ei osaa selostaa tai näin, niin se jengi ei ehkä ymmärrä kuinka vaikeat hommaa se oikeasti mun mielestä on. Jep. Että kysymys oli siis, että onko vinkkejä aloittavia, jos semmosille, jotka miettii ryhtyä selostajia? No tää on tosi laaja kysymys. Ehkä mä lähtisin itse vastaan niinku oman kokemuksen kautta. No mulla siis nopeasti oma tausta. Mä oon kuitenkin niinku lapsuudesta lähtien pelannut jalkapalloa, jääkiekkoa, jääpalloa. Mä oon aina ollut kiinnostunut urheilusta. Ja oikeastaan jo niinku ala-asteikäisestä lähtien niin ensimmäinen konsolipeli oli itselle NR 98. Oletko hyvä NR? No mä oon itse asiassa, mä piti sanoakin tossa, mä oon joskus onlineissa pelannut sua vastaan. Ai oot? Paljon päättä. Mun mielestä 3 kertaa, 2 ekaa kertaa tuli käkättimeen, sit mä olin lukenut joku uutisen, että Eki Tammepää on vissiin ihan ok. Sit kun 3. kerran näki siinä latas pelimat, ei vasta. Niin mä lähdin semmoseen kilpparityyliin, että mä vaan nostelin. Niin se mun mielestä teit vasta toka erän lopussa ekan maali ja sit se päättyi joku 6-0 tai muuta. Okay, mä oon silleen niinku, mä nykyään pelaa sitä niin paljon kuin nuorempana. Onko sun pelaa jotakin julkinen, jos mä muistan? Ei Sale, mä en tiedä onko mulla tällä hetkellä niinku sitä PlayStation tili. Plussa, tai on mulla tili, mutta ei oo sitä niinku meillä on vähän aika nätti, niin me ollaan pelattu jos. Mut tähän takas, niin mä siis lapsuudesta tosi paljon pelasin just FIFA ja NRiä. Ja sit niinku, mä muistan just niitä koulupäiviä, kun pitäisi alkaa tekee sit läksyä sen ikuisuudelta tuntuneen kotimatkan jälkeen. Yleensä se mun reppu jäi siihen eteeseen ja sit kun meillä ei ollut ketään himassa, mä oon vanhin meidän perheen lapsista, mulla on pikkuveli, niin sit mä niinku pelasin siihen asti omassa huoneessa sitä pleikkaria, kunnes joku tuli himaan ja mä aloin vähän niinku selostelemaan sitä, mutta mä en tehnyt sitä silloin niinku ajatuksella, että musta tulee jonain päivänä selostaja, että sen takia mä tätä nyt tässä teen, vaan se oli mulle semmonen tapa myös ehkä leikkiä ja sit pleikkaripelien jälkeen, sit kun ne läksyt oli tehty, niin ennen treenejä mentiin pelaa paljon pihapelejä, mutta se ehkä niinku, mitä vinkkejä mä oon tässä antanut vaikka niinku lyhyesti kun kelataan sieltä lapsuudesta tähän mun aikuisuuteen, niin mä kävin siis Laajasalon opiston 2014 urheilutoimittajalinjan ja sieltä mä sain ison niinku sykäyksen tälle nykyiselle urapolulle, mutta semmosia vinkkejä, niin kuunnelkaa lähetyksiä, siis se on fakta, että kukaan ei pääse suoraan vaikka selostaa nyt niinku MTV-katsomon liigapelejä tai mestarien liigapelejä. Jostain pitää aloittaa, mutta mä kävin tuossa pari viikkoa sitten just Laajasalon opistossa opettajan pyynnöstä vähän kertoa mukamassa totuuksia uusille opiskelijoille, niin mä sanon tää sama kuin heille, eli esimerkiksi vaikka puhutaan nyt ruutupalvelusta, siellä on tosi paljon kotimaista jalkapalloa tai ylipäätään palloilua. Siellä on myös paljon semmosia lähetyksiä, puhutaan fanikameralähetyksistä, missä ei ole selostajia. Niin mä lähtisin ehkä näihin seuroihin ottaa yhteyttä ja tavallaan ilmoittaa sen, että hei, mä voisin tulla selostaa teidän kotipelejä, koska mä väitän, että kukaan ei ole silleen lähtökohtaisesti, että ei kun me ollaan päätetty, että näitä meidän kotipelejä ei niinku selosteta. Kyllä tuolla saa varmaan ja esimerkiksi Leijona TV, mä senkin oon selvittänyt, että sehän on käytännössä teidänkin pelejä Stadiliigassa, kun alkaa selostaa, että sinne vaan mikki kiinni ja muuta. Me tarvitaan selostajia, niin tulkaa Ekille koodi. Just näin. Joo, ja mä voin tulla opastaa sit niinku siihen viereen. Tähän väliin nopeasti Veikko, iso kiitos kuukauden jäsenyydestä ja Jusa, iso kiitos 2 kuukauden. Kamo Veikka, kamo Jusa. Mitä tarkoittaa jäsenyys? Se on niinku maksaa 5 € kuussa, tukee mun kanavaa ja näkee jotain spesiaalisisältöjä, mitä muut ei näe. Kyllä. Että kyllä. Ja sitten Ja ehkä vaan sano tähän väliin tämmönen nyt tylsä oma mainostus. Joku haluaa joskus kysyä niin mitä tahansa TV-hommiin tai selostamiseen liittyvää, niin aina saa niin laittaa somen kautta viestiä. Joo, just näin. Säkin teit, sä voit promoa ihan suoraan, sulla oli TikTokki. No mulla on edelleen TikTokki, mutta mulla on vähän laahaa tällä hetkellä perässä toi sisällön tuotanto. Mä tein tossa yhdessä vaiheessa, olisiko ollut 3 vuotta sitten, mä aloitin tekemään tämmösiä niinku stadion kautta jäähalli esittelyvideoita. Mä olotin se jostain Järvenpään keskuskentästä, missä Japs pelasi nykyisen ykkösliigapelejä. Sitten se niinku, se oli vähän niinku ehkä aluksi se idea, että mä näytän miten karuissa olosuhteissa näitä lähetyksiä tehdään.
mutta sitten mä myös sitä vähän laajasin silleen, että mä tein sit oikeastaan kaikki ne liigahallit, missä mä oon paikan päällä selostanut, niin siellä pystyy käydä kurkkaan. Mut nyt on vähän tosiaan paljon ideoita, mutta tuntuu, että ei ole oikein aikaa tällä hetkellä kuvailla näitä videoita. Mutta kyllä mä siinä storya painan kamaa melkein päivittäin. No niin, käykää seuraa Toni. Käykää follow. Sano sun äiti. Toni Saukko. Oikeastaan kaikissa on tylsästi sama nimi. Joo, no mut se on brändin sopiva. Se löytyy. Lempiselostamo toi käytiin jo läpi, se oli Hämeenlinna, jos pitäisi yksi valita. Niin. Listaa 5 parasta liigapelaajaa tällä hetkellä. Oi, aika helppo kysymys. Mä sanon tässä, että mä heitän ite. No, heitetään kimpas 5, aloita sä. No, mä tykkään Jori Lehterästä mun mielestä. Joo, harmi, että nyt loukkaantui, se niin, on pitkään. Se on. No, mä siis, mä oon tykännyt Jorista, lätty lentää ja sit se on paini sen laskoksen pois, se on jotenkin sytyttävä. No kyllä mun täytyy sanoa Santeri Huovila. Joo. Pääsin tuossa kesällä olemaan Nurmijärvellä samoilla jäillä, niin on se on aika taitava pelaaja. Sitten ehkä tänään totta kai mun mielestä Joakim Blickfeldt Tapparasta, niin se on aika semmonen vanha liiton sniperi. Et ei se tossa YV:llä hirveästi liiku, mutta se on kuitenkin räpännyt 10 maalia jo. Sillä on aika kova skode. Siinä meillä on nyt 3 hyökkääjää. Mä heitän Vatasen tähän. Vatanen on yksi ja sit no, nää on niinku makukysymyksiä, mutta kyllä mä tähän heitän niinku mun papereissa nyt tän illan kokoonpanossa, niin Kasper Kulonummi, joka täältä siis Tapparasta siirtyi Espooseen vuosi, niin nyt alkaa, niinku, muistetaan, että se on vasta nyt 21, niin alkaa näkyä, että miksi se on varattu NHL, miksi se on ollut junnumaajoukkueissa ja mitä tehoja se teki junnusarjoissa. Nyt alkaa olla se Kasper, joka siellä junnusarjoissa teki tuhoa. Nyt täytyy Espoo-fanin sanoa, että siis ihan superhyvä heitto. Top 5 on vähän ehkä. Joo, mutta siis ihan siis loistava heitto. Me voidaan tehdä eri lista huomenna ja ylihuomenna. Just näin. Siis, mut jengi ei niinku ehkä ymmärrä kuinka hyvä Kulonummi oikeesti on. Ja se ei viime vuonnakaan ihan hirveästi tehoja tehnyt, mut ihan ylivoimaisesti Espoon kiekollista paras pelaaja. Mutta tässä on niinku tosi paljon vaihtoehtoja. Mikkelistä Arola on niinku tietysti tehnyt hirveän määrä tehoa, niin nostanut profiiliin myös tässä. Joo. Onko sulla mitään rutiinia? No rutiini mulla on se. Mitä me puhuttiin muuten puhelimessa tuossa aiemmin eilen, niin sanoit ainakin, että tuut tosi aikaisin hallille, mutta jatka vaan. No se on oikeastaan se mun rutiini, että jos tänään peli alkaa tai kun alkaa kello 17, niin kyllä mä sit tänäänkin olin tässä, niin kun mä lähdin 10 aikaa autolla Helsingistä, että mä olin sit tossa pysähdyksen lounaan jälkeen niin 12 aikaa hallilla. Et siinä on käytännössä 5 tuntia lähetyksen alkuun ja moni sit kysyy, että mitä mä täällä teen, mut se on just tätä, että mä rauhassa saan musat korvin laittaa nämä mun muistiinpanot valmiiksi. Mun ei tarvii sit enää tuossa just ennen lähetyksen alkamista, kun ohjaaja sanoi, että ole hyvä, ja sit mä sanoin, että tervetuloa Tampereelle, täällä ollaan Ekinkaan tekemään lähetystä. Ja mun ei tarvii enää siinä just ennen niin säätää, että olihan mulla noin ja nää, vaan että nykyään mä pyrin siihen, että mulla on niin kahvikuppi kädessä, kun lämmöt alkaa, sit mä vähän niin tutkailen, että mitä siellä tapahtuu. Ja fiilistelen yleensä tätä meininkiä. Mut siinä on niin ehkä mun rutiinit, että hyvä valmistautuminen. Koska se, joka alussa hosuu, lopussa väsyy. Näin on sanottu monesti. Nyt oli aivan loistava kysymys. Mä vähän muovaan tätä nyt, mitä mulle tästä itse tuli mieleen. Onko mikä on sun niinku, ei tarvi olla paras tai huono, mutta semmonen ikonisen muisto, mikä sulla on niinku selostamisesta? Onko jotain tarinaa, jotain niin, hassua? Puhutaan nimenomaan omista selostuksista. Niin, sun selostuksista. No ehkä semmonen, jos editään tämmöstä niinku hauskin tapahtumaa. Tää tapahtuu itse asiassa Kouvolassa siellä Ahtaassa selostamossa pari vuotta sitten, olisiko ollut toissa kaudella. Ottelu oli KK Ilves ja se oli aika hyvä matsi. Se oli 10 minuuttia 3 erää jäljellä ja se oli jotenkin niin, että KK tai Ilves oli noussut yli tasuriin 4-4. Sitten siinä mentiin ja sitten kun se on aika ahdas se selostamo, niin oli käynyt silleen, että tää johto oli jäänyt siihen penkin alle ja sitten kun mä nousen, että mä näen sinne vasemmalle kulmaan, niin se oli tosiaan tuolla alla, niin se vetäisi sieltä kotelosta tämän koko pakin lattialle, johdot lähti irti, mikä tarkoittaa sitä, että monitori, selopakki, kaikki pimeäksi. Ja sit mä oon silleen, mulla menee pari sekuntia tajua, että mitä just tapahtui. Sit mä hälytän sit vasemmalta mahtavan ihmisen ja kuvaajan Sepon on silleen, Seppo! Ja Seppo tulee kytkeen ne hommat. Se peli rullas, se tuntui 5 minuutilta, mutta se oli varmaan niinku 1,5 pinaa sille, ettei tullut selostusta. Mä vaan niinku rukoilin polvillaan siellä kopissa, että please ei maaliin, koska sit se olisi ollut mun kannalta noloa. Se nyt on ehkä semmonen hassu, mutta en oo ensimmäinen ole tapahtunut näin. Ei, kuulostaa varmaan sillä, että voi tapahtua muille. Joo, ja sit ehkä semmonen mieleenpainuvin selostus tähän mennessä, niin mä sanon tähän aina naisten jalkapallo MM-kisat 2019 pelattiin Ranskassa. Ottelu oli alkulohkon vikakierroksen matsi Argentiina-Skotlanti. Tää on tosi pitkä tarina, mä yritän kertoa nopeasti. Skotlannille riitti käytännössä niinku voitto siitä jatkoa. Argentiina oli
ei ollut tehnyt yhtään maalia 2 ekaa peliä. Niillä oli siis 1 pallokosketus vastustajan boksissa 2 ekaa peliä. Sitten Skotlanti rallatteli siinä jo 3-0 johtoa. Toka jakso alusta tuli se 3. maali ja sitten mä mietin, että voi vitsi, 40 minuuttia pitäisi. Mä oon kaikki taustatiedot jo käyttänyt, mutta sitten alkoi tapahtua jotain, mitä mä en odottanut, eikä kukaan odottanut. Argentiina tulee 3-1. Sitten ne teki pari vaihtoa, joku debutantti oli ehti olla 2 minuuttia, kentän tuli 3-2. Sitten lopussa oli semmonen pitkä härreli, että ne teki 3-3. Sitten katsottiin varrilta, tuli rankkari, katsottiin varrilta, veskari oli siirtynyt viivalta ennen vetoa, rankkari uusiksi, sitten uudestaan se rankkari sisään 3-3 ja siinä vaiheessa tilanne oli livesarjalla se, että kumpikaan ei ole menossa jatkoon. Lisäaika oli annettu joku 8 minuuttia ja sitä ei ollut pelattu sekuntiikaan näiden tarkasteluiden myötä ja siinä oli mennyt kuitenkin 90+4, niin lopulta tuli antikliimaksi, kun mä tajusin, että nyt ne tietää itsekin, että jommankumman pitää tehdä se maali, että tää tasuri ei riitä, niin tää pohjoiskorealainen erotuomari, ja jostain nyt nimi mieleen, Ri Jan U, niin vihelsi sen matsin päättyneeksi tai puhalspillin ennen kuin se varsinainen annettu lisäaika oli ummessa. Sitten se vaan matsi päättyi ja kaikki oli silleen, että mitä tässä just äsken tapahtui. Et se on jotenkin jäänyt silleen draaman kaareltaan. Jos pitää yksi valita, niin parhaiten niin, mieleen. vaikea sitä kuvitella, kun en nähnyt tilannet, mutta vähän Mut ihan semmosia niinku Barsa PSG 6-1 matseja, niin niitä ei ole vielä osunut omalle kohdalle. Niin tulee. Kauan sä oot tehnyt ne ylipäätään? No mä vähän laskutavasta riippuen. Mun eka selostus oli 2016. Mä selostin eka niinku pari vuotta pelkästään jalkapallon veikkausliigaa. Mä kävin jotain 4 pro-aikaisia yksittäisiä tuurauskeikkoja tekee liigassa, mutta oikeastaan niinku 17-18 kaudesta lähtien niin mä oon ollut tässä jollain tasolla niinku vakiotiimissä mukana. Ja nyt varsinkin tässä MTVn aikakaudella, Seemoren aikakaudella. Suut pitkään jotenkin. No otetaan vielä pari kysymystä, niin päästetään tonne sit kyllä hommiin. Välillä niinku miettii, että tää 10 vuotta niin on vilahtanut aika vikkelää tässä. Et kyllä tässä niinku jotenkin silleen tiedostaa olevansa niinku jo suht kokenut tässä alalla, mutta sit mä jotenkin kuitenkin mielellä, tai mä oon 10 vuotta pitkä aika. Ihmisenä kuitenkin semmonen, että en mä täällä niinku paukuttele henkseleitä tyyliin, et sä tiedä äkki kuka mä oon tai muuta. Miten sä päädyit MTV:llä? Mistä sun lähti tää? No mullahan tausta on se, että ennen kuin mä oon päätynyt selostaan, niin just Laisalon opistovuotena mä päädyin 2014 tekee TV-lähetyksiä, siis grafiikkaa. Itä-Pasilan bunkkerista, Verne legendaarisista tiloista tehtiin vielä silloin vähän eri mallilla näitä liigapelejä. Niin mulla oli semmonen tietokoneen näyttö, tietokone, Excel-tyylinen pohja, niin mä painoin sinne niinku grafiikkaa, just näin, mitä näkyy tänäänkin, että joku tekee maali, se tulee kauden tehotilastot, kokoonpanot ja muuta. Mä lähdin niinku sitä kautta ja sit mä tein tosi monta vuotta myös tämmöstä niinku piirtolaite-operaattorityötä, eli tänäänkin vaikka studiopelissä nähdään erätaulu, siellä on erätaulun näytteet, ennen peli on näitä viivoja, ympyröitä, nuolia, niin mä olin niinku sitä roolia tekemässä. Mä en tiedä mikä sun alkuperäinen kysymys oli, mutta toi oli tavallaan sit, miten mä niinku päädyin selostamaan. Se oli se mun kysymys. Ja ehkä sit vielä tohon se, että mä totta kai silloin 2015, kun Veikkausliigaan IFK nousi, mä olin just kouluvuoten mennyt siihen mediahommiin ja kun se nousu tuli, mä pääsin jäämään siihen ja silloin vielä liigapelit näytti ISTV ja jokainen seura sai itse päättää, että kuka selostaa. Ja meillä oli IFK semmonen urheilutoimenjohtaja, joka on vuosi ollut Ylen TV-ohjaaja Henri Määttä, niin hän otti sitten tutuista ihmisistään sinne Bubi Walleniuksen selostaa 2015 IFK Veikkausliigapelejä. Mä olin vähän semmonen, mä en sano, että mä olin Bubin apupoika, mä olin vähän semmonen juoksupoika, että mä varmistelin, että saa lounasta ja vein kokoonpanolistat sille, mutta sitten kun Bubi ilmoitti siinä jo kesken sen 2015 kauden, että hän olisi vähän niinku jäämässä pois, niin se vähän niinku jotenkin tuli mulle sit niinku syliin se juttu. Ja se oli niinku tietysti iso opinvuosi, et silloin en mä vieläkään pysty kuuntelemaan niitä mun ekoja selostuksia. Et se on niinku, sieltä paistaa semmonen innokkuus, rakkaus tätä työtä kohtaan, mutta ammatillisesti niin se on aina kun saa aloitat. Se on itsellä ihan sama katsoo jotain videoita, just niin näin. Se on ihan miten voi olla noin jäykkä tyyppi tossa. Et se semmonen suoritusvarmuus, itseluottamus, se kehittyy kaikessa vaan tekemällä. Treenaatko niinku, otetaan viimeinen kysymys, sitten me lähdetään kertaa tonne hallille, koska siellä on varmaan kai te menette käymään studiossa. Siellä alkaa, paljon kelloa? Näkyykö siitä? 4. Se alkaa kello on 4 ja nyt olisi semmonen aika, että sun pitäisi testata toi sun komentoyhteys. No mut me ollaan just tossa lähdössä. Tehdään aivan näillä näppäimillä. Mahtava homma. Sori sinne toiselle puolelle. Joo, näin se vaan menee. Näin pysyy jalat maassa. Hän oli Sami, tosi mukava ihminen. Käyttömestari. Mut hei, kiitos paljon tästä. Kiitos paljon. Tää oli kiva olla puhua jääkiekosta. Ei tää niinku tää vaikeampaa oo. Miten meidät te lähtee tästä? Kierretään halliin, haastatellaan vähän jengiä ja haastatellaan tunnelmaa vähän, että mitä täällä tapahtuu. Noniin. Ja mikäs teidän tai mikä sun veikkaus tähän matsiin on? No, kyllä mä sanoin, mut kysyttiin ennen viikonloppu, että miten käy matsit. Mä sanoin niinku vähän out of the box, että molemmat voittaa omat vierasmatsinsa. Nyt kun Espoo voitti eilen, niin kyllä mä haistan se splitin.
että mä toivon, että Espoo saa ainakin pisteen täältä mukaan niin Espoon fanina. Että katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan. Mutta mä luulen, että tulee aika vähän maaleja. On se semmonen 2-1 niin, onhan tää aika väsynyt jengiä. Niin, että semmonen niinku tänään erikoistilanteet maalivahtipeli, niinku Tami linjassa aikana. Jep, just näin. Mut hei, kiitos. Yes. Mä otan mikin mukaan, niin se ei unohdu siihen. Yes. Mut ja tässä vaan viimeiseksi sanaksi sinne kaikille katsojille linjoille, niin ei muuta kuin mahtavaa lauantailta ja viikonlopun jatkoa. Hei ja kuulemiin. Ja tuo niinku selostukset te kuulette MTV-katsomasta. Et käykää sieltä katsomaan. Joo, kiitos. Kiitos sinne myös kameran taakse. Noniin, sit lähdetään pyörimään. Ennen kuin mennään pyörimään, mä heitän mikin pois, että tässä ei nyt kuulu 2 mikkiä sit samaan aikaan, niin oottakas ihan hetki. Annaks sä Nikke sen repun sieltä? Laitan mikin sinne takas. Noniin. Tää on jännittävää itellä, mä en oo ikinä tehnyt tämmösiä hienoja. Tai on muutaman kerran, mutta en niinku tässä mistään lätkähallilta tai moneen vuoteen niin sanotusti. Laitas mikki takaisin. Näin. Ja hei, jos on mitään kysymyksiä, mä luin tuota chattia tässä samaan aikaan, niin lähdetään pyöriin. Mulla on ainakin jano. Mä tarviin Nikke juotavaa. Tarviiks kuvaa ja juotavaa? Kyllä. Otas toi takas. Mä katon ton valon tästä. No se ei toimi. No ei se haittaa. Se teki tehtävänsä sen vaan. Noniin. Haluuks sä jotain? Joo. 2 vettä. Kiitos. Moro. Alright. Onks Tapparalla jotain shoppia? Paljon kameramiehelle maksetaan? Paljon sulle Nikke maksetaan? Nikkekin tarvis miki. Pitäisikö sulle antaa tuo toinen mikki? Haluatko chatti Nikelle miki? Katsotaan. Jos chatti haluaa Nikelle miki, niin mä voin antaa Nikelle miki. Mut Nikke on mä sanoin, että Nikke on täällä niinku seurana. Mä sanoin, että mä tarjoan kaiken, jos sä tuut. Niin mutta olisihan tää tosi tyhmää, jos mä yksin olisin täältä ja selfie-kameralla. Tää on paljon hauskempaa näin. Hei, jengi haluu Nikke Dangliselle miki. Katsotaan kohta. Mitäs tää vesikin saada johonkin? Mennään vaikka tonne. Tää on kyllä suomalaisen IRL-live. Ei, tää on hauska. Tästä se lähtee. Jos haluatte lisää IRL-liveä jatkossa, niin laittakaa viestiä. Mut iso kiitos Tonille. Toivottavasti tykkäsitte. Oli paljon paljon juttuja. Wanna be speedin nimenomaan. Just näin. Mitä? Oli loistavaa settiä. Tonihan puhuu kuin mikäkin, että. Joo, on. Todettu, niin mä oon kehittänyt Suomen urheilutoimittajakoulutusta. Loistavaa. Tuutko sä Nikke tähän, niin katsotaan. Tällaisia enemmän. Noniin. Tulkaa ylös. Joo, mä otan ton repun tosta. Voitko ottaa tällaisia enemmän? Täytyy sanoa, että te saatte kiittää MTV tästä, että mä en oo sen tehnyt näitä IRL-juttuja. Yhteistyönä me sovittiin just 2 IRL-liveä. Tää on vähän niinku testi itsellekin, että millaisia tämmöisiä on tehdä, kuinka hauskoina on, miten jengi tykkää justiin ja näin poispäin. MP Rimpi pelaa 2 putkea. Mä en tiedä, onko Rajaniemi loukis, koska siis Rimpinenhän on nyt pelannut muutenkin aika paljon. Alkukaudesta ne splittas paljon enemmän. Mä en tiedä, mihin mä laitan sen mikin. Eikä se löydy täältä. Kyllä te nyt Dangliselle haluatte mikin. Mut joo, kiitos Nikellekin, tuli kuvat tänne. Paljon fiksumpaa näin. Katsotaan, jos me saatais jotain haastiksiakin tähän. Mä en tiedä, missä tuo toinen mikki on. Tää on... Ei kun siellähän se on. Jumala, sä oot fiksu Nikki. Eikö se oo autoa vai? Ei itse asiassa ollut. Tämmöstä sähellystä on. Ihan jännittääkin, kun on tämmönen striimi päällä. Osaa saakeli... Noniin, täältä löytyy. Jes. Tästä Danglisille. Näin. Laita siihen kiinni jo. Pidätkö hetken tää? Joo, mä pidän tätä.
Kato, näytetään kuvaa jälkeen. liika liivipää. Ihan loistava. Mä ajattelin, että vedetään tässä johonkin vedetään puoleen asti. Pyöritään. Katsotaan mikä meininki. No. Etsitään se Tappara fanikauppa ainakin. Ihan niinku me sieltä mitään ostettais, mutta hyvä kontsa. Jes, sit mä laitan toisen vedän. Joo, kuuluuko chatti niinkö? Sä voit heittää semmosia ad-lippejä. Jep. Mä rupeen räppää ja sun tulee ad-lippejä. Joo, ei ehkä. Noniin, jatketaan. Katsotaan, onko striimin alussa saatiin vähän porukkaa, jotka tunsi meikä, niin katsotaan löytyisikö lisää, se olisi ihan siistiä. Ota sä tää reppu, kun näyttää niin tyhmältä mun mielestä. Noniin. Mitä mieltä chatti muuten kengistä? Siis, mun ykköskengät ihan ylivoimaisesti. Purppulareempia värikyyttä tiedä. Tappara Fanshop on ulkona. Venäjät. On ulkona. Joku sanoi chatissa, että Nikke purkka pois, niin kato se laittoi se. Hyvä käytöksen nuoremmin. On sisälläkin. No, pyöritään, katsotaan mitä löytyy. Moro! Meillä on striimi päällä. Haluatko sä tulla heittää jotain kommenttia? Ei mulla oo mitään. Sulla ei oo mitään. Paljon peli päättyy? Tää päättyy. Niin. Kiekko Espoo vielä. Espoo voittaa. Se on loistava vastaus. Alright. Hyvin on äänikin kestänyt. Mä vähän pelkäsin, tiiäksä. Tos kun eilen vielä puhuin, niin tuntui kurkkuu sen verran, että ei oo siis ollut kuumetta tai mitään missään vaiheessa, mutta vähän flunssaa ja sit on just tää ääni lähti alkuviikosta. Tuutteko ylös? Mihin ylös? Mä otin nyt Tappara fanikauppaa. Takana bongaatte Tomi Sallisen paidan, sytyn, Espoon kultakypärä, ihan ylivoimainen. Nyt vasta tajuu, kun kisataan halli oikeesti. Tää on ihan älytä. Kuvasit Nikke tosta. Tästä. Se on hyvä. Missä oot eteen paikat? Meillä ei nimettyä paikkoja, meillä on nämä mediapaikat. Mediapaikat. Chatti, paljon peli päättyy tänään. Onks? Tässä on jotain. Fanipaita piste. Kai täällä nyt, hei, pitäis enemmänkin olla. Täällä on Tappara shoppi. Jumaleissa. Okei, aika pieni. Tonne niinku sisälle tarvii mennä erikseen, mutta joo, ihan hyvän näköinen. Ei siinä. Otin vähän isompaa, täytyy sanoa. Tässä on Ilves-shoppi vieressä. Täällä on varmaan pakko olla muuallakin. Muuallakin sitten vähän isompaa shoppia. Niin sanotusti. 5-2 Tappara, 4-2 Espoolle, 5-2 Tappara. Mä oon kyllä iloinen, että Espoo voitti. Ja vähän sääli, että Tappara tasoitti siinä lopussa vielä. Menetettiin pointseja. Ulkona isompi fanikauppa. Noniin, jes. Kuinka yläkatsomon portaista. No, katsotaan mihin me täällä seikkaillaan. Tuu hunttaa ja noniin, hei Elmeriitta, sä oot kattonut mun kontenttia 5-6 vuotta nyt. Tuu hunttaa, mä oon tällä hetkellä B7. Nyt kävelen B7 ohi just, jos joku haluu kattella. Kauan striimi kestää? Ei kestä koko peli. Tää on pregame live. Mä ajattelin, että tommonen tunnisetti. Tuli, että saatiin hyvä juttu tuohon alkuun selostamisesta. Siinä oli puoli tuntia, toinen puoli tuntia, niin katsotaan täällä vähän Nokia-areenaa ympäri. Ja mikä meininki täällä on. Tosiaan hallin ovethan aukesi vasta 3:30. Peli on 50 minuuttia, täällä ei ihan liikaa porukkaa vielä oo. Hyvä tuoksu. Tää näyttää meidän mestaa. Mitä sun äänellä oli tapahtunut? Sieltäkin tuli joku tommonen painunut. Tää näyttää meidän mestaa. Ei näytä. Me juhlittiin Nikke viime viikonloppu turnauksen voitto. Riittää. Huukki. No tää huukkihan täällä tuoksu. Ui saakeli. Jumaleis.
Ai että. On kova. Tulis mieleen, että striimisäppiä meillä on. Ei kai. Kyllä te chattihuukin voitatte. Vai mitä? Lähtikö molemmilta ääni viime viikonlopun jälkeen? Mä en tiedä mitä mulle tapahtui. Turnaus loppui, niin mulla ei ollut ääntä. Mut mulla tuli flunssa sit sen jälkeen, että mä luulen, että mulla oli jotain pientä. Sit oli vaan niin rasittunut siinä koko ajan. Alright. Me ollaan kohtahan pyöritty tää halli ympäri. Meetkö Espoon maalille jos rimpisellä keittää? Oisko? Ihan ready to go. Ei haittaa vaikka ääniä ei oikein kunnolla. Mä voin olla Espoon emergency goal. Ollaanko me nyt niinku siinä missä me oltiin? Muistaaks Nikke? Ollaan. Joo, mennäänkö ylös? Mennään ylös. Jengi on halunnut meitä ylös. Mennään ylös. Kyllä meidät nyt löytää täältä jos haluaa. Monetta kertaa Eki-areenalla. Mä oon ollut täällä Nokialla mä nyt ollut. Mä olin 2022 kattoo kotikisoi 2 matsia alkulohkoa. Olisiko ollut Ruotsi ja Tsekki matsia, ellen ihan väärin muista. Ja onko täällä ylhäällä? No, lähdetään kattoo Nikki. Lähetään. Viime vuonna olin kattoi playoff-matsia täällä. Oliko Game 4, Espoo Tappara. Täällä on Espoo-fane. Kato, mä oon löytänyt omat ihmiset. Loistavaa. Sitten Apulainen keikalla ollut. Kyllä mä oon täällä pari kertaa. Morjes! Täällä on tuttua porukka. Käykää studiota moikkaa. Vitsi, sinne olisi kyllä siistiä päästä siihen viereen ainakin kuvaamaan. Totta, mä unohdin se studio ihan täysin. Meidän piti käydä siellä. Joo. Kyllä me löydetään sinne vielä tässä 18 minuuttia. Siis täällä ylhäällä ei oo mitään. Me tultiin vaan, täällä on pitkät käytävät. Tässä on vessat. Nopeasti mitä F1. Nyt ei kärkeä kyllä formulaa miettiä. Onks täällä mitään? Tossa on vessa joo. Haluatko käydä vessaan? Ei tarvi, mutta vessat vaan löytyy. Ei muuta. Yeah. Espoolaiset vaan vallannut yläkerran. Maistan mustaa makkaraa. Se ei oo kyllä ihan mun juttu. Tykkääks Nikke mustasta makkarasta? Kyllä se menee. Joo. Pitäis ottaa joku tuotetesti. Pitäisikö? Joku tamperelainen. Tamperelainen. Hei, saaks hallit jotain tamperelaista tuotetta? Musta makkara. Oisko siinä? Saaks hallit? En mä tiedä. Kertokaa meille. Tää striimi onko niin copyrightis, kun tänne tulee näitä musiikkeja ympäri. Mä en tiedä, kuuletteko tätä musiikkia. Onko Espoolla täällä yläkerrassa joku fani katsoo? Varmaan. Täällä on niin paljon espoolaita. Siis jos täältä saa mustaa makkaraa, niin me otetaan Nikke Dagnasin kanssa musta makkara testitään. Tässä on jotain. Mennään sitten. Ihan pirknakki munkin. Ei, tää on ainakin ihan perus hodari-poppari. Saa joo hallin. No jumalauta, me otetaan testi tähän. Tosi hyvä. Onko chatilla kysymyksiä? Mitä tää pitää tehdä? Mä oon uusi IRA-striimi. What's up chat? WC in the chat, yo! Tää oli Niken eka kerta, kun sä oot eli mun kuvaaja, joka eka kerta, kun sä oot Nokialla, eikä? Jep, pitää paikkaansa. Miltä näyttää? On kyllä hieno. On hieno. Joo, ei tää yläkerta ihan farssi. No joo, täällä on vaan vessa. Joo, täällä ei kyllä saa mitään.
Tappara sytyttävin pelaaja. Sanoks Nikke? En mä edes tiedä, ketä siellä pelaa. Nikke pitää saada seurata liigaa. Nikke on käynyt sama kuin mulla. Mä oon Espoo-fani, en seurannut moneen vuoteen. Nikke on Jokeri-fani, ei seuraa. Siis, you know. Mä ymmärrän kyllä. No mitäs mä nyt sanoisin? Tapparan sytyttävin pelaaja. Tykkäsin viime vuonna Garnatista, se 86. Sehän lähtikö se, mihin se lähti? Mä haluan sanoa väärin. Oliko Kalpa? Saipa? Chatti voi korjaa. Mä en muista. Joku keltapaitainen mun mielestä. Ei kun sori, KK. Joku noista kolmesta. Ei kyllä Tappara tämän vuoden rosterista, niin ei oo oikein ketään. Noniin, me pyörittiin tääkin ympäri. Mehän mennään sit vielä eka kerros ja otetaan ne mustat sausageit sieltä ja all good. Ei kun se meni sporttiin, niin olikin. Mikä jengi voittaa Stanley Cupin? Nikke vastaa tähän. Kun mä sanoin, että Colorado tänä vuonna. Kyllä se Toronto. Se ei oo Toronto. Se on yllättävän hauskaa oikeesti. Oi. Hei, onks chatilla niinku, mikit on ollut ihan jees? Yhteys oli ilmeisesti ihan jees. Mä astin ihan striimipuhelimen tätä varten. Homma on ilmeisesti skulannut. Prepaid-liittymät tulilla. Kaikki skulaa. Aivan loistava. Noniin, täällä on vähän jengiäkin. Mistä me saadaan Nikke niitä makkaroita? En tiedä, käydään kattoo. Sehän olisi loistava testata. Tässä on joku kitcheri. Olettiinko me vedetty? No. Ei oo tästä. Kysä sen jostain. Moi, tiedätkö mistä täältä saa mustaa makkaraa? En osaa kyllä. Et osaa sanoa. Okei, no niin. Tää voisi tietää paremmin. Saaks täältä hallit mustaa makkaraa mistä? En ole Et oo varma. Jos jostain saa, niin se on melkein Sorin kriisi. Okei. Joo, mä lähden selvittä. Kukaan ei tiedä. Kaikille on ihan mysteeri. Eki ja musta makkara metsästä. Ei Ei vitsi, tää on se huuppi taas. Ja nyt jos me mennään sen ohi sen... Moro! Saanko kuva? Joo, totta kai. Mä katson joka sun videossa vai? Katsot joka mun video? Joo. Iso kiitos. Noniin. Moro! Moi! Voin viime ajaa. Ei jättä. No niin. Ei mitään. Paljon pelipättä. Kiitos. Paljon. Tappara vie 3-2. 3-2. Aika tiukka matsi. Mä veikkaan 4-2. Hei, mut kysyttiin äsken, kuka on Tapparan paras pelaaja? Mä en osannut vastata. Witzfeldt. Okei, noniin. Jes. Hyvä peli. Moro. Sä oot Tapparan fanipäädyssä. Onko? On. Mä oon ihan väärässä paikassa. Mä jatkan matkaa, jos mä oon Tapparan fanipäädyssä. Äkkiä voi. Okei. Joku tuli. Moro. Täällä on jengi tunnistaa. Kaveri lähti juokseen. Joo, mä oon ihan katsonut nyt siellä oranssin lippuun. Mä oon Tapparan fanipäädyssä kuulemma. Mä saan pataa täällä kohta. Ilveksen päädystä saa mustaa. No totta kai sieltä saa. Yes. Okei, tää striimi loppuu siihen huipennukseen, kun me otetaan Niken kanssa musta makkaran makutesti. Suoraan Nokia-areenalta. Tää on ihan farssi, jos me ei nyt löydetä tätä. Toinen pääty. Me ollaan kyllä pyöritty täällä. Mut hei, ainakin striimikin on saanut ottanut toisen ja kolmannen kerroksen kokonaan.
Täällä on ihan hyvä jengi kattoo. Upea nähdä. Eli IR-livet selkeästi jatkoo. Ei ehkä näy, mutta mä oon aika mukavuusalueeni ulkopuolella tällä hetkellä. Ei ole se häiriö. Ihan mukavaa tää. Ehkä vaan kun ei ole tehnyt ennen. No, täällähän on ruuat. No niin. Täällä on vessa. Täällä on jotain. Täältä saa vaan viiniä. Sekin olisi kyllä aika hyvä. Ei oo se mitä me etitään. Ainakin 3 olla. Tääkö yhteensä? Joo, totta kai. Tulosveikkaus. Kertokaa te tulosveikkaus. 4-3 kiekkoista. 4-3 Espoolle. Hyvä vastaus. 3-1 kiekkoista. Sulla on väärinpäin. No. Mä tuun vähän alemmas. Lähtemme videoon. Joo, kato, siinä on. Joo, voi joo. Noin. Haluatko sä vielä? Joo. Kiitos. No niin, jatketaan. Hei, vitsi sä oot lämmö. Mehän päästäis... Mihin me päästään Nike huomioon-liiville? Mä tiedän, että me päästään noin 4 tuntia katsomaan johonkin. Kato nyt, ainakaan kuvat sen nopea. Mennään katsomaan. Ihan siis. Joku kysyy tulosveikkausta, niin mitä Nikke sanoo? Mitä? Mitä sä sanot tulosveikkaukseen? 3-2 Espoo. 3-2, se on aika hyvä. Mä en tiedä, onko mä sanonut mitään virallista. Mulla on vähän fiilis, että Tappara voittaa. Mä sanon 2-1 Tappara. Se on sama tulos, kun mä olin täällä viimeksi kattoo. Totta kai toivon, että on väännä. Nyt on oikeesti väärin. Okei, jes. Sitten pitää vaan löytää soosiksi. Tossa oli jotain. Tää on kahvia vaan. Joo. Mä oon ruvennut juomaan kyllä kahvia viime aikoina. Ei ehkä tähän. Come on nyt. Ei. Nyt mennään. Ei. Me löydettiin. Moi. 2 mustaa makkaraa. Joo. Joo. Kiitos. Siis, miksi meillä on 4 Saatiin sanoitko? Ei, 1 olisi riittänyt. Oli chatti, mitä näittenkään pitää ottaa? No niin, kertokaa vähän. Mä en siis oikeesti, mä en oo syönyt. Kipeyskin tulee backiin kun täytyy. Okei, noni. Hilloa. Musta, oikeesti? Täällä on musta makkarakastike. Me laitetaan. Laitetaan tuohon noin. Mä en tiedä pitääkö laittaa siihen päälle, mutta me voidaan tippaa tuohon. Alright, saataisko me Joo, no. Mä otan tästä paperiinikkä meille ja Yes. makkarat ja saataisko me vielä, eikö? Syödäänkö tätä käsin? No. Syödään. Syödään. Tässä on musiikki tosi kova. Olisiko toi paremmin? Joo, tää on hyvä. Tää on loistava. Oi. No niin, okei. Siis mikä juttu tää on, että mä sanoin, että 2 mustaa makkaraa, niin mä sanoin, että me saatiin näitä 4. No vähän hirvittää tää. Katsotaan. Tää on tämmönen superliman.
Aika hyvä. Yllättävän hyvä. Mä oon positiivisesti yllättynyt tähän. Hyvä kamera. Okei, 90 niin... Mennään mä testaan kans. Joo. Mennään, no niin, joo. Ei kameramies. Ihan ok eikä? Siis toi koostumus on vähän niinku jossain lihapiirakas. Niin jo. Siis ei tullut yhtään makkarafiilis. Siis... No mikä arvosana? Oliks tää mun vai sun? Mulla ei oo avattu. Joo. No mä vedin mun omani. Siis mihin mun vesi on hävinnyt? Mä oon varmaan pudottanut sen. No ei saa. No ota vaan. Mä selviin kyllä. Joo, no tää live loppuu kohti, niin voidaan ottaa sulle uusi. Joo. Hei, chatti! Ollaan täällä pyöritty hallilla. Ei mut arvosana jäi puuttua. Arvosana, niin totta. Musta makkara. Mä otan vielä toisen haukun nopeasti. Sano se sama. Sano se sama. Mitä? Sano se aika. 3,5/5. Aika hyvä. 3,5/5. Joo. Mä laittaisin kyllä ihan sama. 7/10. Se menee aika samaan sen 3,5. Kyllä tota voi syödä. Ei toi mitään niinku lempiruokaa oo, mutta... Ei ees. Mut chatti hei. Kiitos paljon livestä. Mä vastaan vielä. Tässä on puoli tuntia peli alkuun, niin kyllä tässä nyt hetki voidaan livetellä. Joo, totta kai voidaan. Kiitos. Paljon peli päättyi? Mä saan. No, varmaan 4-2. Mä olin huono veikka, tämä yleensä veikka. 4-2 Tapparalle. Jompi kumpi, tai 2 kiekkoille. Joo, se voi olla. Mä eiköhän 3-2 Tapparalle. Joo. Kyllä aika jännä peli olla. Niin tulee. Vähän niinku mini playoff-sarja olisi. Tulee vähän viime vuosi mieleen. Vähän niin. Mä oon aika pelaat sitten, sitä mä kuulun. Jep. No niin, kiitos. Niin, hei chatilla vielä viimeisiä kysymyksiä. Tässä on puoli tuntia peliä alkuun. Peliähän me ei pystytä livettämään täällä mitenkään, mutta. Voidaan hetken jubailla ennen kuin mennään offline. Vaikka mulle kysymyksiä, Nikelle kysymyksiä. Kato, Nikke ottaa koko ajan lisää tätä makkaraa. Se on ihan funny. Siis ihan funny. Joo, totta kai. Ootko siitä? No niin. Kiitos. Ootteko te Tappara pare? Ei, mä oon Jokeri. Jokeri pari? Okei. Parempi se on kuin Tappara. En tiedä onko. Nikelle kyssäri. Mikä on Jokereiden MVP-pelaaja? Tai kuka? Ai tällä hetkellä. No mennä vaan. Ei kun mä annan kaikkia aikoja MVP. Kaikkia aikaa MVP. Minä Metropolit oli kova äijä. Yksi kovimmista. Tai mä sanon oma lemppari. Se on ollut Teräväinen, Steve Moses ja Linus Umarks. Siinä on 3. Mä komppaan listaa. Mulla olisi kyllä Jokereille itse. Metropolit, Ville Leino oli hemmetin kova jos. Sitten kuka tää 25 oli? Jukka Hentunen. Legendoja Niin oli. Kato mitä nimiä muuttuu. Mä rupean niin vanha, että mun rupea tulee näin. En mä vanha, mä 26. Mä nuori, mä livettelen täällä IR:llä oikeesti. Mä oon ihan raivissa niin sanotusti. Miettii tätä IFK:n tilanteesta. No IFK oli kyllä... No mut parempi mennyt viime peli. Mut se tiedotustilaisuus oli kyllä niinku farssi. Kutsuttiin kaikki paikalle eikä tiedotettu mitään. Vesna tällä kaudella. Ai, heitit kyllä paha. Mä sanoin, että Ottingen. Heitetään vähän rautasta vuoksi. Lempimestisjoukkue. No, Nikels on se Jokerit. Mä sanoin, että itellä Ketterä, koska Jimi Rönkkönen pelaa siellä. Ystäväni. No Erik Kart, EK oli kyllä. EK on mun all-time lempipakki. Niin kyllä varmaan Jokeri-pelaajakin pitäisi olla. Mut voiko sen laskea? Niin, voiko sen laskea? Lisää IRL-live. Siis nyt chatti.
otetaan tämmönen sydämet sydämelle keskustelu. Millaista IRL:ää te haluaisitte nähdä? Mullahan tulee niinku suuri osa mun IR, tai kaikki IR, kun tulee vlogeihin käytännössä. Mutta mulla on siis ensi viikonloppuna tulossa perjantaina tämmönen samanlainen Espoosta. Ihan sama setti. Eli silloin tuutte kyllä näkee tämmösen. Mutta sen jälkeen ei ole kyllä mitään sit suunnitteilla. Että mä otan ideoita vastaan ihan. Voja, olisiko tässä idea, että kierretään kaikki liigahallit, vetää IRL, ei mitään lupauksia. Golfi, ulkojäälive. Ulkojäälive voisi olla. MP Patrik Siikanen, sytyn. Mä Siikasen kanssa pelasin monta vuotta samassa, niin oltiin samassa kiekkokoulussa, EPSI 99, pelattiin samoissa junnu jengässä. Ihan nättiä, se oli silloin jo hyvä, jengin parhaat, niin nättiä nähdä, että se on tehnyt ammatin itselleen tästä. Baarilive, se on vaan jäsenillä. No ei kai. Mulla on siis vieläkin mun YouTube-kanavalla, mä en tiedä, onks Nikkes nähnyt tätä. Mä oon tehnyt Kööpenhaminassa 2024, mä voitin EM-mestaruuden. Sä olit 3. silloin. Jotain semmoista. Joo. Niin sieltä baarissa niinku blogia varten, niin 5 minuuttia leikattu video. Ihan hullua kontsaa, mitä ei viittinyt laittaa, ei voinut laittaa pihalle. Ehkä joku päivä sitten. Kaikissa liigahalleissa IRL-vlogi. Tää on kyllä yllättynyt, mä oon yllättynyt kuinka hauskaa tää on. Mut me tarvittais aina jotain vieraita näin. Toni oli aivan loistava lisä tohon alkuun. Me tarvittais joka live, jos näitä vetäis enemmän, niin joku tommonen vieras aina. Vai kyllä näköjään jengi jaksaa kattoo tätä höpöttelyä. Onks täällä hollissa jotain aktiviteetteja? Jotain vetoskabaa tai jotain? No, semmosen tarvis. No täytyy kyllä sanoa, että siis ylipäätään jos nyt puhutaan niinku liigasta, niin liiga tarvii mun mielestä tämmösiä. Tarvii hallille niinku nimenomaan. Pitää olla show. Sä menet kattoo Rapakon takan matseja, siellä on show. Siis jäätävä show koko ajan hallilla. Ja mun mielestä vähän tarvis, ei nyt tietenkään samat budjetit ole ja samassa mittakaavassa homma voi pyöriä, mutta just mitä Nikkäsen jotain vetoskaboja tai jotain semmoista niinku pikkuaktiviteetteja, mitä voit tehdä. Se olisi kyllä tosi jees. Okei, mä otan vielä pari kysymystä, niin mennä sitten. Mä jätän teidät pelin pariin. Ehditään Niken kanssa syömään nämä makkarat tänne matsiin. Brickley vai Helianko? Helianko on vähän jotenkin. Kyllä mä luotan Heliankoon, mutta huonontanut. Espoon all time MVP. Raja Keller. Mulle sytyttäviä. Arto Laatikainen kanssa. Okei, hei. Mut chatti, mä jätän hommat tähän. Joo, tottakai. Äijä vähän stream sniperissa tässä. Ai stream? Okay. Joo. Onko se eka stream sniperi? Kiitos. Okei, noniin. Hei, ei mitään. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Kiitos vielä Tonille. Ja kun matsi alkaa, niin MTV-katsomosta näette Sport20-koodilla. Jos teillä ei ole MTV-katsomo plus urheilutilasta, niin katsomosta Sport20-koodilla -20 2 kuukauden määräaikainen tilaus. Niin käykää sieltä tsekkaa. Ja linkki löytyy tuolta streamin descriptionista. Ei mulla muuta. Kiitos kun katsoitte. Nähdään, palataan seuraavan kerran.